Täällä on Marikkalan Tukkukylän autoarasakauppa. Täällä on lamppua. Tosiaan joo, renkaita, puskuria, öljyä, mitä peräkärryä. Asiakas. Täällä on, kato, semmonen kanta-asiakas. No terve. Kiski! No terve. Mitä oot vailla? No, sikari vähän. No, mä ei osaa vähän. Renkaita. No onhan täällä. No, minkälaista rengasta sä oot vailla? No, semmoista, missä on nastoja. No, hyvänen aika. Kuule, tiputit nyt auton aku. Eikä se mitään haittaa. No, varmana haittaa. No, voin mä sitten sulle antaa jotain rahoja, jos minulla on. No, anna. Miksi sä sit tulit tänne, jos ei sulla ole rahaa? No, ajattelin, mä maksan pankkikortilla. No. Mulla ei ole rahaa. No, sä maksat sen joka tapauksessa. No, joo. No, millä sä maksat? Joo, mä käyn nostaa tosta pankista vähän. Lähde mihinkään! Joo, mä lähden nyt nostaa siitä pankista. Älä mussuta mulle! Tuu tänne. Millä sä nyt maksat? Polimetri päässä on semmonen pikapankki, mä kun nostaa sieltä rahaa. No tää nostaa ja äkkiä takaisin. No missä sun pikapankki? No. Mikä auki? 20 rahaa! Ei näytä tulevan. Missä se kohta sitä tuo? Missä se rahaa viipyy? Ai, on siellä parikymppiä. No kiitti. Onks tää homma nyt tällä selvä? Tän saat vielä mulle velkaa. Siitä sait.